Nyt ollaan tultu taas tänne ihanaan Kokkolan autohuoltoon. Tervetuloa aurinkoiseen Kokkolaan. Niin, vähän oli Hienoa tänään oikein. viileä ilma, mutta muuten kyllä kaunis. Kyllä se kevät sieltä tulee. Me ollaan nyt saatu kutsu tänne uusiin akkuhuoltotiloihin, vai miksi se akkulaboratorioko tämä? No se vähän ehkä niiden sekoitusta. Toki sähköautoja varten on tehty nyt sitten ihan erilliset tilat, että saadaan niin lähinnä se puhtaus on ollut se agenda siinä. Ja me on nyt harjoiteltu melkein pari vuotta siellä tilossa, missä aikaisemmin onkin käyty. Ja siellä oli yhdelle autolle paikka, yhdelle isolle akulle paikka. Toimi sinänsä tosi hyvin, mutta skaalaaminen vähän vaikeaa. Ja paljon tänne nyt siinä mahtuu? No täällä on tuon 2 nosturia ja toki se yksi paikka vielä ylhäälläkin edelleen käytössä, mutta täällä on 3-4 isoa akkua ja 3 moottoria pystyy olemaan työalla hyvinkin samaan aikaan. Eli neliöitä tässä on useampi 100? No joo, täällä on melkein 500 neliöitä on tullut niin lisää. Joo. No voiko sanoa, että tämä on Suomen suurin tällainen akku? No kyllä mä sanoisin, että on poikkeuksellinen ihan Euroopankin tasolla kyllä. Joo, että ei ole, mä en ainakaan tiedä vastaavia tiloja. Kun sanoit Euroopan tasolla, niin onko sitten jossain muualla, voiko olla iso? No kyllä on, siis varmasti on, mutta en vaan tiedä itse. Ja varmaan voi olla, että Norjassakin on, mutta ei ole tullut mulla vastaan oikein. Mutta sanotaanko, että ainakin ihan niin poikkeuksellinen kuitenkin. Huolehittaa yhdessä vakuutusturva sille mallille, että voitte nukkua yönne rauhassa ja että laskunmaksupäivänä ei hirvitä. Mene sivulle pohjantahti.fi/Keski-Suomi. Suuri sähköautotapahtuma sunnuntaina 27.4. Tuusulassa Honkarakenteen talonäyttelyalueella. Tule, näe ja koe. fltp.fi. No mutta siis tässä näin pudotetaan akku alas tai tarvittavat osat autosta. Kyllä. Nämä on käytännössä nämä nosturit sitä varten, että täällä meillä korkeus vähän rajoittaa tilassa, mutta saadaan akut alas. Ja nämä on siinä mielessä hyvä, että nämä nosturit ei ole niin aktiivisella käytöllä, että se saa olla siinä vaikka sen 2 päivää tai jopa viikon se auto. Että sillä ei ole kiirettä työnnellä sitten pois, niin sen takia nämä on meillä hyvät. Tässä olisi yhtenäinen renkaasta nostava, niin se mahdollistaa akun tosi helpon irrotuksen. Aivan ja niin, ettei se siellä ei ole mitään alla. Niin. Eli esimerkiksi Model 3 ja Y ihan ehdoton siinä ottaa akku näistä alas, kun nostaa renkaista. Koska itse asiassa siinä ne nostokorvat on akkua. Eli kun auto nostetaan ylös, niin nostetaan akusta. Eli siinä mielessä niitä on tosi hyvä. Että taas Model 3, jos haluaa normaalin nostaminen nostaa, niin pitää purkaa nämä helmat pois. Sitten se on aika isokin osa. Sitten sieltä paljastuu toiset nostopisteet, mutta aika paljon turhaa työtä. No entä sitten jos moottoreita tarvii irrottaa? No moottoreiden irrotuksen taas on parempi sitten helmasta nostava, mutta tähänkin saa vaihdettua päät sitten, että se nostaa helmasta. Että se on itse asiassa aika nättikin homma. Ja itse asiassa tuo toinen onkin pietty semmoisena, että sillä nostetaan sitten taas korin puolelta. Eli yleensä kun moottori otetaan pois, niin aika useassa sähköautossa tarkoittaa koko apurungon irrottamista. Eli silloin tulee renkaat mukaan taas siinä tapauksessa. No, ei kaikissa. Oletko sä nyt pitänyt kirjaa tähän mennessä, kuinka monta sähköautoa teillä on käynyt täällä? Vitsi, olisipa pitänyt katsoa, vai yrittää katsoa tätä statistiikkaa, mutta kyllä niitä nyt menee paljon. Että ihan siis koko ajan on akkuja auki, koko ajan moottoreita auki ja 4 miestä tekee käytännössä pelkästään näiden kanssa. Mutta tämä on niin kuin selvästi nousussa tämä puoli. Että... Siis suurimmat kasvuprosentit ihan ehdottomasti, kyllä. Ja nyt alkaa ihan oikeasti olemaan sitten merkittävää ja meidänkin liiketoiminnan tasolla. No tässä on nyt näköjään sun tällainen moottorivarasto. No tässä on vähän tämmöinen moottoriaarea, että nämä on vähän semmoisia joko korjattavaksi tulevia tutkinnan alle tai sitten varaosia käytännössä. Et siinä on esimerkiksi tuommoisen E5 sähkö Viton moottori ja siellä on laakerin sitten tämän näköinen ja valitettavasti sieltä oli lähtenyt palasia ja siellä oli mennyt staattori rikki, että se sanotaan ainakaan kovin helposti ei ole korjattavissa. Toki yritetään, kyllä me puretaan se palasiksi ja katsotaan, jos me löydetään kumppani siihen, joka voisi tuon staattorin käämittää uudelleen ja pystyttäisiin sitten ehkä tekemään sitä vielä moottori. Mutta itse asiassa ostin yhdeltä taksikuskilta vähän niin kuin purkuun vaan tutkinnan alle meille. Ja siihen oli vaihdettu uusi moottori Mersulla. No sitten siellä on esimerkiksi Jaguarin I-Pacein etumoottori. Siihen vaihdettiin käytetty moottori tilalle ja se tuli sillä kuntoon. Sielläkin on laakerivika, se ääntää. Liikkuu kyllä vielä. Että se voisi olla korjattavissa, jos ne laakerit löytyy. Että se on näissä vähän se haaste. Mutta siis nämä on niinku vähän tehty sillä kertakäyttöisiksi. Että... No valitettavasti. Kyllä se vähän semmoinen. Tai siis valmistajalla ei ole mitään korjausohjeita. Aina uusitaan koko moottori. Tai se ei nyt aina, mutta siis esimerkiksi näiden tapauksessa. Valitettavasti, että kun me puretaan, mulla on laakeri kädessä, missä on numerot, mutta että mä tilaan tähän uuden sen laakerin, niin ei mistään. Se on tehty jollain erikoismitoilla, erikoispekseillä. Ehkä se on jollakin tavalla suojeltu. Vaikka lukee valmistajan nimi, niin sitä ei mukavasti ole missään saatavilla. Siinä mielessä vähän harmittavaa. Sitten kun olet purkanut, jos olisi
konstit olisi vaihtaa ne laakerit ja muuta, mutta jos ei saa korjausosia, niin en mäkään ihan laakereita rupea itse valmistamaan. Niin. Kyllä ne pitää sitä jostain kysyä, saada. minkälainen homma se olisi sitten teettää oma. No, itse asiassa kyllä siitäkin tuli kanavia. Hollannissa on joku, joka ilmeisesti tekisi keraamisia laakereita mittojen mukaan, mutta kyllä mä en ole kysynyt hintojakaan, mutta epäilen, että mennään sitten jo niin pitkälle, että ehkä Onko ne kaikki keraamisia? Ei ole. Ei. Esimerkiksi tuokin on mun mielestäni ihan rautalaakeri, mikä tuolla roottorilla on. Että mun mielestäni, en ole selvittänyt, mutta mun mielestä tuo näyttää kyllä ihan rautalaakeri. Joo. Ja se niissä aika monessa onkin ongelma, että ne sähköisesti kuluu ja sitten alkaa tulee ongelmia. No sitten siellä on esimerkiksi tämmöisen GT-passat. Itse tuo on valmis kunnostettu laatikko, GT-passatti. Niissä on aika paljon niitä K0 kytkin vikoja ja valmistaja vaihtaa siihenkin ohjeen mukaan koko laatikon ja me on saatu ne kyllä korjattua tähän asti. Mun mielestäni on saatu kaikki korjattua, joo. Joihinkin on joutunut vaihtamaan mekatroniikan, mutta suurimmalta osalta saadaan korjattua se mekatroniikka. Eli päästään noin 10% kustannuksiin sitten sitä lopputuloksesta. Joo. Että se maksaa 15 000, kun ne vaihtaa tuo merkkiliikkeessä tuon vaihelaatikon siihen, tuommoisen GT-passattiin. Ja sitten täällä se... No se on noin 1500 vaihteistööllinen kaikki. No sitten siinä on Volvon Eradia on vieressä, eli Volvon taka-akseli, sähköinen taka-akseli, niin niissä on ollut valitettavan paljon ongelmia. Ja joskus olisi ehkä korjattavissa, mutta joskus ei, ja se on vähän se ongelma, että sitä ei oikein tiedä, kun otat autoa sisällä, että minkälainen tällä tapausta tällä kertaa löytyy, niin käytännössä on hommattu sitten joko uusia tai käytettyjä moottoreita vaihdettu niitä, mutta siinäkin on nostettu siihen, että jos tulee hiljaista hetkeä, niin ruvetaan sitä kunnostaan sitten valmiiksi vaihtolaitteita. Että niitä on tehty nyt aika paljon. Ja mikä siinä oli se vika? No niissä on itse asiassa aika monenlaista vikaa, että niissä tulee laakerivikoja, mutta sitten siellä oli se kytkin, semmoinen mekaaninen kytkin, mikä sitten meidän yhdessä tapauksessa oli täysin räjähtänyt. Ja se on yksi vika, mutta sitten on vielä sellaisia sähköisiä lämpöanturivikoja tulee itse sähkömoottorin puolella. Eli sehän koostuu kahdesta osasta, siinä on niin ikään kuin voimasiirron puoli ja sähkömoottorin puoli. Ja ne suurimpaan osaan Volvoista saa erikseen kyllä, ja suurin osa vioista on siinä voimasiirron puolella, mutta esimerkiksi muistaakseni tämäkin tapaus, jos on samanlainen purkamatta vielä, niin siellä on taas sitten lämpöanturivika ja se ei sen takia toimi. Joo. Eli lämpöanturi näyttää väärin, niin ei suostu kytkemään sähköajoa päälle ollenkaan. Ja se olisi tarkoitus nyt vähän sitä purkaa ja tutkia, olisiko se vaihdettavissa se anturi. Okay. Sekin on vähän sama valmistajalta, sitä ei ainakaan saa, mutta saisiko jostain, niin se on vähän kysymysmerkki. Niin. Toivo elää vielä. Toi on sitten joku... No se on itse mun Gamer sun automaattivaihteesta, no niin. Se ei kuulu tähän, se on vähän nyt se jäänyt omat romut vähän samaan hyllyyn vaan. Siinä on jollekin, jos joku haluaisi erittäin vahva laatikko ja jakovaihteesta Gamersusta, ne olisi muuten joutilainen. No niin. Sähkössä voimalinjassa ei tarvitse. Täältä löytyy. Kyllä. No sitten on tää suljettu ovi, jonka takana on varmasti jotain jäänyt. No täältä me löytää varmaan mielenkiintoista. Mitäs täällä sinisen oven takana on? No tämä nyt on sitten meidän tämmöinen muoviovi sitä varten, että meillä pysyy tämä nosturien puoli, missä on tämä ikään kuin likainen puoli. Niin se pysyy likaisena ja sitten saadaan tämä puhdas puoli, eli se akkukorjaamon puoli pysymään puhtaana. Eli se on meidän mielestä ainakin tosi tärkeää, että kun niitä akkuja avataan, niin sitä ei tehdä tuolla auton vieressä, missä toinen kaveri tekee vieressä jarruremonttia ja metallipoluja leijailee, se päätyy sinne akun sisälle ja se ei täytä enää valmistajastandardeja sen jälkeen. Joo. Ja nyt itse uuteen tähän SFS-standardiinkin tuli, että akkukorjaustilat pitää olla soveltuvat ja oli tiettyjä puhtausvaatimuksiakin, niin tämä mun nähdäkseni nyt täyttää kyllä kyseiset vaatimukset kyllä. Joo. Eli tämä on ihan sitä vaan puhtautta varten. Okei. No mennään katsomaan mitä siellä pyhimmässä löydetään. Eli tästä saadaan tosiaan sitten se akku otetaan sille akkupöydälle ja rullataan sitten tänne toiselle puolelle. Ja täällä nyt sitten tehdään akkukorjaukset sekä moottorikorjaukset, sitten ne sisäpuoliset korjaukset. Niin okei. No täällä on aika väljät tilat nyt kun vertaa tuohon vanhaan. No täällä on nyt tilaa sitten kyllä ja se on oikeastaan osa sitä turvallisuutta, että sitä tilaa on, niiden akkujen ympäri mahtuu hyvin kulkea ja ei ole liian ahasta ja on poistumisteitä ja niin poispäin mietitty, että kaikki olisi turvallisuusnäkökulma yksi tärkeä meillä. No entäs ne moduulitestaukset, onko ne yläkerrassa? Eikö ne ole edelleen, ne on tuotu tänne myös. Okei, kaikki löytyy täällä. Kyllä. Ei enää kannella moduuleita niin paljon kuin ennen. Joo. No täällä on nyt sitten tämmönen niinku moduulihylly. No täällä on meillä hyllyt, joo. Siellä on hyllytetty hyllypaikat ja moduulit on nämä on kaikki testattuja moduuleita. Eli siinä on tässä on meillä hyllytetty hyllyihin, on hyllypaikoilla ja
Siinä on esimerkiksi Bemarin moduulia, Teslan moduulia, löytyy Volkkaria, e-Uppia, e-Golfia, löytyy Volvoa, Mitsubishia, Porschea, useampaakin Volvoa. Ja ne on tosiaan kaikki testattuja ja meidän käytössä nyt sitten meidän akkukorjauksiin. Joo. Eli niistä tiedetään kapasiteetit, niistä tiedetään kennojen kunto, sisäiset resistanssit ja pystytään sitten tekemään tietokoneella hyvinkin simuloimaan, että kun niistä tehdään yhtä pakettia, niin miten ne toimii keskenään. Ja se on itse asiassa se kaikista tärkein juttu, se toistensa keskenään toimiminen siinä akun korjauksessa. Joo. Että ne vanhat ja uudet, mahdollisesti jos sekoitetaan akkuja esimerkiksi vanhaa ja uutta, niin että ne olisi mahdollisimman samanlaisia. No kuinka monta, voiko niitä jotenkin luokitella? Niitä? No voi, ja se toki meillä nyt kokemus kerryttää koko ajan niitä vähän niin kuin toleransseja, että paljonko sallitaan. Toki esimerkiksi valmistajat, esimerkiksi BMW, jossa vaihdetaan uusia moduuleita siinä akun sisään. Ja sitten ajetaan uusi softa siihen BMS:ään, se sallii isoja eroja. Okay. Eli se on tehty, koska jos pannaan uusi moduuli sinne vanhojen sekaan, niin isoja eroja tulee. Joo. Se ei enää toimi ihan sillä tavalla kuin sen pitäisi, mutta se on softalla tehty sitten, että se kyllä pelaa. Joo. Tai sanotaan, että se pelaa just niin hyvin kuin pelaa, mutta se ei aiheuta mitään häiriöitä. Joo. Mutta se antaa meillekin sitten vähän mahdollisuuksia siinä, mutta paljon parempi on, kun sinne pannaan kaikki mahdollisimman samanlaatuisia käytettyjä moduuleja. Joo. Silloin se toimii hyvin. Se. No mutta onko siinä joku 5 luokkaa per? No siis joo, sanotaanko, että esimerkiksi jos puhutaan sähköautoista, niin nehän muuttuu hirveän vähän esimerkiksi kapasiteetti. Niin. Pitää olla sitten hirveän paljon eroa siinä käyttötavassa, niin ajokilometreissä ja iässä. Taas hybridipuolella niin ne muuttuu huomattavasti nopeammin, eli sitä variaatiota tulee paljon enemmän ja sitten ne pitää olla kyllä myös tarkemmin kohdikkain. Että siinä on vähän aina mihin autoon tulee, minkä kokoiseen akkuun, niin se on vähän erilaista. Joo. Miksi hybrideissä pitää olla tarkemmin? Kun se on pienempi vai? Niin, tai sitten sanotaanko, että niihin moduulien, niihin on tullut enemmän niitä eroja. Eli kun me otetaan käytetty moduuli, me ei voi yhtään tietää, mikä kuntoinen se on. Vaan sen takia, että se skaala niin, se skaala on laajempi. Eli se siellä, jos sähköautosta puhutaan, niin tosi paljon on semmoisia 85 ja 95% välissä olevia, mitkä on käytettyjä moduuleita. Ja ne on siinä mielessä helpompia, mutta sitten taas hybridien puolella niitä voi olla sieltä 60-90, ihan riippuu käyttötavasta ja kilometreistäkin toki ja sykleistä ja kaikesta. No se on suunnilleen sama näky siinä Avilo-testeissä, mitä mä oon tehnyt, että kyllä. Ei tainnut olla mikään alle 85, paitsi just se yksi hybridi. Kyllä, just näin. Niin se menee, että se on nyt kokemus kyllä meille näyttänyt, että mitä isompi akku, niin sitä helpommalla se pääsee ja siinä onkin itse asiassa yksi aika merkittävä homma. Joo. Tulikin muuten yksi jäsenkysymys, että onko sulla kokemuksia muista kuin Avilo, tai onko sulla Avilosta? On Avilosta kokemuksia, niitä on tehty kyllä meillekin ja ihan hyviä kokemuksia on kyllä siitäkin. Mulla itsellä ei ole tällä hetkellä Aviloita käytössä, mä käytän omia testilaitteita, millä mä teen ajamalla ne testit. Että mä käyn pikku maksimikuormituksen ottamassa ja katson mitä kennossa tapahtuu ja teen sitten oman analyysin siitä. Toki sitten luetaan se valmistajan sohji sieltä akusta, niin kuin lukee Aviloakin. No tiedätkö, onko kuluttajille muita vaihtoehtoja kuin se Avilo? No se on ainakin sellainen muodostunut aika lailla alastandardiksi kyllä. Ja se mikä mun mielestä on parasta siinä Avilossa, niin on se määrä, mikä sitä dataa on siellä taustalla. Eli heillä on sitä vertailudataa olemassa, mitä me tietysti kerätään koko ajan. Itse nyt sitä dataa, niin heillä on valtava määrä sitä. Se on suuri etu, mikä siinä on. No nämä näyttää ainakin Volvon hybridiakuilta. No siinä on itse asiassa parikin ja kolmekin Volvon täyttä pakettia. Ja oikeastaan syystä se, että Volvo on oikeastaan, onkohan se nyt sitten ennen long range akkuja, niin onko nyt sitten 3 erilaista akkua, niin se taitaa olla. Ja valitettavasti ensimmäiseen ei ole mahdollista vaihtaa moduuleita. Tai me voidaan vaihtaa, mutta se ei softallisesti onnistu. Eli jos on BMS:ssä jotain vikaa tai siinä on tullut vikaa koodi siitä, että se akku on vanhentunut, jossain moduulissa vikaa, niin sitä ei saada sieltä pois, ainakaan tällä hetkellä, vaan siihen pitää sitten uusia toinen akkupaketti. Ja sitten me on tehty niitä, että me retrofitataan niitä esimerkiksi vähän isompia akkupaketteja niihin, ja niitä on hommattu sitten meidän käyttöön. Mutta on tehty myös niin moduulien vaihtamalla korjaamisia kyllä, mutta tosiaan kaikkiin variaatioihin niin se ei onnistu. Ja sitten on sekin, että osa näistä hybridiakuista niin voi olla, että jos se kapasiteetti on ajettu niin loppuun, että sillä ei valitettavasti enää tee mitään, niin ei sitä kannata sitten ruveta avaamaan ja korjaamaan ja tutkimaan, vaan paljon kustannustehokkaampaa asiakkaalle on se, että me vaihdetaan siihen toinen koko paketti. Mikä tämä on tämä Tesla-akku? Se on itse asiassa B-Mersun akku. Okei. Se on B-Mersun akku, Teslan valmistama akku, niin kuin on moottorikin semmoisessa autossa. Niin
Onko tuolla samat moduulit kuin? Mä en itse asiassa ole purkanut, mutta mä oletan. Joo. Mä en ole purkanut sitä vielä, että se on vähän niin kuin ottaa sinne sitä, että puretaan Joo. ja katsotaan mikä siinä on. Sitten siinä on yksi Porschen paketti ja sitten on muutama hylkyyn mennyt moduuli, mikä lähtee sitä kierrätykseen sitten. Joo. Mutta tosiaan joihinkin on kustannustehokkaampaa vaihtaa koko akkupaketti ja joihinkin korjata ja se on aina vähän tapauskohtaista. On vaihdettu toki niin täyssähköautoihin, esimerkiksi Volkkari ID on vaihdettu nyt useampia koko paketteja. Syystä, että on tehty analyysi siihen ja todettu, että tämä on muuten tasaisesti niin huono, että ei kannata ruveta yksittäisiä moduuleita enää vaihtamaan. Että se ei siitä kummene tai muutos on niin vähän, että ei kannata. Niin niitä onneksi on saanut niin kohtuu järkevää hintaa hommattua sitten tosi vähän ajettuja akkupaketteja. No nyt jos noista ID:istä puhutaan, sulla oli tuolla nosturilla yksi, niin onko ne takseja tai millaisia ne yleensä tulee? Tähän asti ainakin mitä multa on kysytty, ne on ollut kyllä ammattiautoja joo. Esimerkiksi takseja. Ja millaisia kilometrejä? Niitä on ollut meillekin tullut semmoisia, just vaihdettiin yhteen, silloin ajettu 205 000 muistaakseni, mutta sinnekin oli jo 2 moduulia vaihdettu valmistajan toimesta. Okay. Noin 150 000 kohdalla. Joo. Tuo auto on 163 000 ajettu muistaakseni. Ei mennyt enää valmistajan takaa. Itse valmistajan mielestä ei ollut vikaa akussa, sillä pääsee 200 kilsaa. Ja kyllä mä tutkin, niin siellä on 1 moduuli aivan sököä, mutta ei anna vikakoodia sitten. Okay. Mutta ihan onneton 1 moduuli. Me nyt kokeillaan, se on itse asiassa meidän henkilökohtainen auto, ostettiin sitä varten. Että katsotaan, saadaanko se 1 moduuli vaihtamalla, paraneeko se kuinka paljon vai ei. Joo. Ja vähän tutkimustyötä vaan. Joo. Tämä on varmaan joku volkkari. Tämä on itse asiassa volkkari, tämä on itse asiassa e-uppi, sähköuppi ja siitä nyt nähdään vähän, siellä on polttomoottoriautosta, kun tehdään sähköauto, niin siinä on polttoainetankin muoto tuossa ja vähän pakoputken tunnelia ja sitten on vähän jalkatilaa takana taitaa olla tuolla kohdalla, niin muotoiltu se akkupakettista sinne ja näin ei näytä sen kummasimmalta, mutta kun sitä rupeaa purkaa, niin on tosi jotenkin työläs purettava. Siinä menee, niin. Se on jotenkin, kaikki on vähän vaikeeta ja tommonen, mikä on tehty täyssähköauto, missä on kaikki levällä ja kaikki on jotenkin helppo päästä käsiksi, niin tämmöinen on yllättävän niin haastava purettava. Tässä oli ihan ajettu kolariautolla ulos, siinä oli pieniä lommoja pohjassa ja se oli sitten hylätty sitten katsastuksessa ja siihen vaihdettiin koko paketti toinen. Ja puretaan tämä nyt sitten meidän korjauskäyttöön, että moduulit sieltä pois ja seuraaviin korjauksiin sitten. Mutta yllättävän hyvin nämäkin on toiminut. Mä muistaakseni yhteen e-Golfiin on vaihdettu, missä oli oikein akkuvika. Joo, ja onko e-Golfissa ja e-Apissa sama? Saman kokoinen kyllä, mutta mun mielestäni se oli kuitenkin eri. Joo. Että se ei sovi kyllä. Nyt en pistä päätäni pantiksi, mutta mun mielestä se oli näin. Että ne ei kuitenkaan ristiinkään. Varmaan se pohjalevy on eri. Sen verran eri, että ei kuitenkaan. Mutta muistaakseni koko luokat ja kaikki oli kyllä aika samoja. Mutta ne on ollut tosi hyviä. Meilläkin on itse 2 e-Golfia sijaisautona edelleen ja ei mitään ongelmaa. Onko ne sitä pienempi vai isompi? Eikö ne ole isompi akku? Joo. Tämäkin oli sellainen isompi akkunen. Sitähän meillä oli aikaisemmin itse asiassa, meillä oli sellainen pienempi akkunen jo 2016, kun se tuli sijaisautoksi meille, niin just sitä varten saadaan kokemuksia näistä sähköautoista ja akkukorjauksista, mutta eihän me saatu mitään kokemuksia, koska se toimi niin hienosti. Ei vieläkään. Ei vieläkään. No sehän se vaihdettiin nyt tuohon e-Golfiin sitten myöhemmin, mutta hienosti on pelannut. No mikäs tää sitten? Ei näytä ainakaan Teslalle. No tää ei ole Tesla, tää on itse Bemarin iX40, eli se maasturiauto ja tääkin oli mun käsittääkseni taksi ja ajettu aika lailla 200 000 ja se oli aiheuttanut sitten herjoja yhdestä moduulista ja tähänkin pystyisi kyllä moduuleittain vaihtaa, mutta tämä kyseinen autoilija päätti sitten, että hän haluaisi siihen vähän ajotun koko akkupaketin, että se saa sitten ajaa sillä toisen mukaman vielä huoletta ja vaihtaa sitten seuraavaan autoon. Niin minusta oli toisaalta ihan järkevä ratkaisu, että siihen saatiin, nyt en muista kyllä ihan tarkkaan, mutta jos mä nyt sanon, että se maksoi 10 000, kun siihen vaihdettiin kokonainen toinen akkupaketti noin 20 000 kilometriä ajosta autosta, niin ei ollut kaukana ainakaan. Siis 10 000 sisältää sen akun? Joo, se ei ollut kovin kaukana ainakaan. Että nyt en ihan justiin tarkalleen muista, mutta minusta se oli ihan varsin kohtuullinen. Että jos kuitenkin useita tuhansia euroja maksaisi yhden moduulinkin laittosi, niin siinä vaiheessa, kun se oli oikeasti muistaakseni alle 20 000 ajettu se paketti. Täällä on vähän fiksumpi tämä tiiviste. Tämä on mun mielestä, tästä voisi antaa Bemarille kyllä vähän kiitosta. On todella fiksu tämä tiiviste. Ja siinä on ensinnäkin, se voisi sanoa, tuplatiivistys. Niin on. Ja tai jopa tripla. Jopa niin, kyllä. Ja pultteja on tosi lähekkäin, se on tosi tiivis. Ja mikä on hienoa, niin tämä kansi, iso kansi, voi vaikka katsoakin sitä tuossa, niin se on muovia. Se on puristemuovi, vähän semmoista niin peräkärrykuomu, vähän paksumpaa, kovempaa. Niin se mä väitän, että se ei kondensoi kosteutta niin paljon. Ja mä luulen, että se pysyy sen takia kuivana. Ja sitten siinä on vielä isot semmoiset huohotusventtiilit, Coretex-venttiilit, niin tää oli ainakin aivan täysin kuiva tämä akkusetti. Onkohan nää nyt sitten niitä räjähdyskanavia tähän? Mä luulen, tuo ainakin äkkiseltä näyttää siltä, että tuosta välistä varmaan pihisee, jos jotain tapahtuu. Ja en ole itse tutkinut sen tarkemmin, että löytyykö sieltä muita sitten, mutta tuo on esimerkiksi yksi aika hyvä selitys kyllä tuolle, että miksi se on noin. Ja joku viisaampikin mulle sanoi, että tämä luultavasti on tämä alumiini täällä välissä sen takia, että
Siitä tulee vähän niin kuin EMC-suojaus siitä tiivistenkin kohdalta, Niin että siinä on tietyn joo, välein pultteja ja kiinnikkeet. Siinä on joku standardi olemassa sillekin. Ja sitten tosi hienoa, siinä näkyy niitä johtimia. Minusta on tosi hienosti suojattu ja täälläkin on esimerkiksi niin pultin pää on tuonne muovinen. Eli meilläkin on toki niitä eristettyjä työkaluja, niitä edelleen totta kai käytetään, kun näitä tehdään, mutta täällä on itse eristys pultissakin vielä. Okei. Niin nämä on, voisiko sanoa, aika turvallisia purettavia. Joo. Että vaikka meillä on kansi tästä auki, niin mitään jännitteellistä ei käytännössä ole vieläkään näkyvillä. Okei. Eli mun mielestä mä nostan kyllä hattua niille suunnittelijoille, jotka tämä on tehnyt. Tämä on huoltoystävällinen. Tämä on mun mielestä huoltoystävällinen ja tässä on mun mielestä paljon hyviä ratkaisuja. Toivottavasti nämä ei joskus rupea imemään vettä, nämä vaahtomuovit täällä. Että se mua vähän niin kuin hieman huolettaa, mutta ainakin toistaiseksi ne oli täysin kuivat. Ja tässä on syy se, että tätä samaa akkuahan saa sitten, onko se nyt sitten iX50 vai 55, nyt en muista ulkoa. Niin siinä on isompi akku. Oliko se jopa 30 kilowattituntia eroa, niin siinä on varmaan sitten moduulit onkin täyspitkä. Se on vaan täytetty tyhjä tila. Niin, näin mä olettaisin, että kotelo on sama ja sitten tulee tosiaan täyteen. Joo. Mutta mä olin tästä positiivisesti yllättynyt, kun tämä otettiin auki. Että kyllä tämä niin näyttää enemmän high-techiltä kuin nuo Teslan akut. Kyllä, mä oon ihan samaa mieltä. Että tämä on selvästi tehty niin huollettavaksi. Niin. Että se on, tiiviste on hyvä ja se lähtee irti. Ei ole mitään liimaa. Niin ehkä volkkariakkukin on liimattu semmoisella ikään kuin semmoisella liimalla, mikä ei kuiva. Joo. Siellä on semmoinen siirappi. Sillä kanneen ja sen välissä. On siinäkin semmoinen pieni tiivistenauha sitten vielä lisäksi, mutta on se aina sotkeminen sen kanssa. Se on vielä semmoista vähänkin nojaa, että siinä on joka paikka siinä siirapissa. Niin. Ja kyllä mä näen, että tämä on vielä parempi. Toki sekin on hyvä, ei tarvitse sitä volkkariakkoakaan mitenkään leikata auki eikä muuta. Niin. Kyllä sekin on huollettavaksi tehty. Mutta näissäkään ei ole missään tullut mitään kuivainsysteemiä vastaan. Ei ole minkäännäköistä. No, tässä on ne Coretex-venttiilit, mitkä on mun mielestä kyllä hyvä ratkaisu. Eli Bemari hybridiakuissakin on semmoiset. Eli se on semmoinen pieni muovinen palikka, missä on pikku 4 pelikortin kokoinen Coretex-kalvo. Joo. Ja se päästää vesihöyryä ulospäin, mutta ei sisäänpäin. Eli se on ihan tämmöinen idioottivarma systeemi. Ja koska se akku hengittää kuitenkin aina, niin se hengittää sen Coretex-kalvon kautta, niin se on mun mielestä hyvä systeemi. Et se on ikään kuin tämmöinen passiivinen kuivain. Että eikä tarvitse sillä lailla huoltoakaan, kunhan ne pysyy puhtaana ne kalvot. Mitä tässä on nämä? No siinä on itse täällä on vielä mä en ole itse asiassa perehtynyt kovin tarkasti, mutta mä sanoisin, että täällä on meillä jännitteen mittauspiirit. Joka kennolta tulee jännitteet, ne tulee tähän. Niin tää on, mä sanoisin, että tämä ei välttämättä edes ole BMS, vaikka sen on kirjoitettu. Tämä on varmaan tämmöinen niinku ohjainkortti tai tämmöinen sleivi BMS. Voisi olla, että se on ihan virallinenkin. Mä luulen, että BMS on kuitenkin tuon sisällä, mutta en ole nyt kyllä ihan varma. Pitäisi oikein perehtyä vielä. Mutta tämä käytännössä hoitaa akun balansoinnin. Eli siellä on varmasti vastukset, joilla balansoidaan kennot ja se mittaa kennon jännitteet. Mutta ainakin tosi monessa merkissä niin siellä on ikään kuin tämän näköinen kortti, mikä toimii orjana, ja sitten on toinen, joka varsinaisesti hoitaa sen ohjauksen. Tuolla on meillä kontaktoripaketit, eli siellä tapahtuu kaikki kytkennät. Nyt en muista, oliko tässä vielä sitten oikein erillinen BMS sitten jossakin kohtaa, että se on otettu siitä muista johtimista irti. Joo. Mutta siellä on tässä jo käytännössä kontaktorit ja ohjaimet ja balansointipiirit. Ja itse moduuleissa ei ollut mun mielestä, nyt ei ole purettu vielä auki, mutta mun mielestä siellä ei ollut mitään älyä sillä lailla, että siellä on vaan kennot käytännössä moduuleissa. Joo. Ja sitten se äly on täällä päässä. Ja tosiaan moduulit on kytketty sitten sarjaan näillä johtimilla. Ja sitten täällä oli useampi ulostulojännitteitä molemmissa päissä ja täällä vielä kahdet. Okei. Et siellä tulee varmasti molemmille moottoreille taisi olla ja sitten on varmaan olikohan lataukselle sitten 1. Mutta joko kolme ulostuloa. Miten näissä on se jäähdytys sitten hoidettu? Täällä kiertää ihan neste. Eli siellä on neste. Se on niinku sit moduulin siellä kiertää neste ja se menee kyllä mun mielestä tuonne moduulin alle. Näkyy niin, siellä menee tuonne jäähdytyslevy tuolla pohjalla. Joo. Eli ne istuu semmoisen jäähdytyslevyn päällä. Ja sieltä kiertää, meillä jossakin tuossa oli varmaan semmoisia Porsche vastaavia, niin voidaan katsoa sitäkin. Mutta ei mene neste sinne moduulin sisälle, että miten taas esimerkiksi Teslassa menee. No niin, nyt on mennyt taas sen verran paljon aikaa, vaikka ei ole paljon mitään vielä ehti katsoa. Että pistetään tähän kohtiin stoppi ja sitten kakkososassa sitten katsotaan vähän moduulitestausta ja katsottaisiko vähän sähkömoottoreita. Katsotaan moottoreita, siellä on mielenkiintoisen näköisiä moottoreita pöydällä. Näin on, ja tuo meidän kruununjalokuvi, tuo akkulaboratorio, niin se on mielenkiintoinen. Joo, on jännittävä tuollainen kassakaappi. Kyllä, pommikaappi. Pistetään isolla pommikaappi, niin sitten se on hyvä. Kiitos kun katsoit. Käy kommentoimassa miltä näyttää ja käy tilaamassa kanava ja käy myös tilaamassa Bö Plus-jäsenyys. Kyllä, ja Kokkola Autohuolto tietenkin seurataan
täällä YouTubessa ja TikTokissa, Instagramissa, mikä mieluisimmalta tuntuu. Niin, että joo, hei, tervetuloa tutustumaan meidän toimintaan pääsiäisenä American Car Showssa Helsingin messukeskuksessa. Sinne tulee vähän moottoreita, tulee vähän moduuleita, meidän asiantuntijoita paikalle, niin tuppa jututta. Okei, eli siellä pääsee sitten Siellä on pääkaupunkiseudulla asti Kyllä. Ja siellä on rakenneltuja sähköautoja nähtävillä. Ja mä sanoin, että siitä tulee hieno juttu. Electric Experience Kokkolan autohuollon yhteistyössä. Sitten se suuri kysymys. Koska aukeaa Kokkolan autohuolto pääkaupunkiseudulla? No ei ainakaan ennen pääsiäistä. Okei. No niin, palataan seuraavalla. Moro.